Erinomaista elokuuta. Tulimme tänne Salapureperäiseen puistoon Helsingin etutöölöön, koska olemme saaneet selville, että keskustan puheenjohtajaehdokkaiden täytyy ilmoittautua puheenjohtajakilpailuun tässä, tai pitää ainakin tiedotustilaisuus tässä Apollon puistikossa keskustan puoluetoimiston liepeillä. Koska kokous on Kouvolassa, niin toinen lisäedellytys on siinä, että puheenjohtajan nimi täytyy alkaa koolla. Kaikkonen ja Kulmuni ovat tämän velvollisuutensa jo hoitaneet. Kärnä ja Kemppi eivät puolestaan uskaltaneet. Mutta kenttä vaatii lisää ehdokkaita. Kekkonen ei taida enää käydä. Mutta miten olisi Kääriäinen? Tai kenties Kehula? Itsekin saattaisin ryhtyä, mutta no joo, jätetään nyt leikki sikseen. Musta hevonen ei kelpaa, koska se alkaa M:llä, mutta miten olisi Kultasakaali? Myös puolustusvoimat siirtyi elokuun alussa K-linjalle, kun lentäjä Jarmo Lindberg siirtyi reserviin ja hänen tilalleen tuli maavoimista kenraali Timo Kivinen. Kaikissa tapauksissa puolustusvoimilla on edessään Kivinen tie lähivuodet. Ainakin Venäjä aloitti heti mittavan laivastosotaharjoituksen Itämerellä. Meristä puheen ollen puolustusvoimien seuraava komentaja saattaa hyvinkin olla Jäämeri. Kim Jäämeri. Strategiapäällikkö Kim Jäämeri. Nimi muisti. Nimityksistä puheen ollen joku saisi pian alkaa kysellä, mitä Alexander Stubb aikoo puuhata seuraavaksi, sillä Euroopan investointipankin varapääjohtajan pesti käy väijäämättä kohti loppuaan. Ja nythän on siis selvää, että Suomelle tätä paikkaa, eikä Stubbille tietenkään, olet tulossa jatkoa tässä, koska se kiertää Suomen, Itävallan ja Ruotsin maaryhmän kesken ja Stubbin seuraajaa mitä suurimmalla todennäköisyydellä ruotsalainen demari. En hetkeäkään epäile Alexander Stubbin kykyä löytää itselleen sopivia kansainvälisiä tehtäviä, jos niikseen tulee, mutta kyllähän tässä vähän alkaa kiinnostella, että mitä seuraavaksi. Antti Rinne, pääministeri muuten, näytti ilmestyneen julkisuuteen parillakin haastattelulla, vaikka loman piti jatkua sunnuntaihin saakka. Pelkäsiköhän se, että pääministerin sijainen Pekka Haavisto panee maan ihan sekaisin?